Tänään me siis ollaan täällä suunnittelemassa ja hyppimässä tämmöisistä rampeista hopeilukuvioissa. Juu, sä aloitat kuvaa. Joo, mä vedän eka sladin. Me vedetään niinku ekaksi yksi sladi ja sit 2 kertaa hyppyristä, jos tahdotaan. Mä menen nyt tähän kuvaan. Joo, tää voi näkyä ehkä vähän huonosti, kun siinä on aika hieno sladi ja sit tuolla hyppyrit. Odottaa. Mä vedän tästä ekasta. Joo, mä menen tonne vähän lähemmäksi kuvaa. Mä menen tähän niinku. Mä oon taas pyörän kyydissä. Niin. Joo. Zoomaaks mä tät vähän? Ok. Mä oon taas niinku tässä venaamassa. No, ehkä sä pikkusen hyppäsit. Mä en oo nyt ihan varma, mut tuut sä kuvaa. Nyt tämä Ismo, vai kuka tää oli, Seppo vai kuka tää onkaan? Niin. Mä oon Seppo ja sä oot Ismo. Ok, Ismo lähtee. Juu. Juu. Sladit on tässä aika lähellä. Mullekin lähtee aika hyvin, jos me tahan. Sitten vielä hyppyly. Hyppääksä sä molemmista? Joo. Ok, hyppää tänne suuntaan. Mä tästä. Kyllä se vähän hyppäs. En tiedä näkyykö videolla tästä. Joo. Älä sit paina mitään. Paina sitä näyttöä silleen, että sä et paina mitään nappia, kun sitä näyttöä se menee tarkemmaksi. Niki! Laitat mä niinku tossa kun sä hyppäät, niin zoomaaks mä siihen, et nähdä, et hyppäät? Joo, mut joo, mutta me siis oltiin aikaisemmin tuolla Nevadassa, niin toi ryssy siellä, kun se veti niin kova sladi. Tämä on totta. Silloin meillä oli yksi Lolmäni täällä meidän kaverina. Tämä on siis Nikke, minä olen Supergrove. Ja siis nyt tämän Lolmänin piti lähteä tänne. Himoon. Niin, koska hänen isänsä tuli tänne vähän rakeamaan, mutta se tuli sille, nyt kotiin. Sitten Lolmani sanoo kohta. Sitten se iskuu. Nyt kotiin! Mutta holy shit. Onko mä vähän tonne ramppiin? Hyppääkö se? No kyllä se aika hyvin hyppäs. Vai hyppäskö se? Näkyykö videoita? No en mä tiedä, katsotaan sit video myöhemmin. Mut nyt minä lähden. Joo! Mä parkouran tässä aidalla mun pyörällä. Mutta aika hyvin saavutettu.
tulee tämmöstä pölyä. Pöly. No mä en hyppää. Mä menen nyt tätä puolta, että nyt lähtee sitten. Silloin kun mä vielä pelasin Robloxia, niin silloin mä otan täällä Clash of Clashia ja sitten mun nimi siitä oli sitten Roblox. Hyppäsit sä jo? Kato kun... Mä vien tän kameran nopea tonne. Mä skippaan sillä aikaa. Noin, nyt ollaan taas tässä. Niin. Ja muuten, mä näytän tän kyltti tässä. Tässä on vähän lähtenyt kirjaimia. Sijaton oleskelu Oulu-alueella kielletty. Mäntsälän kunta. No niin, kuva nyt vähän. Joo. Mut muuten! Tuleeks tästä spesiaali, Nikke? Onko? Mennäänkö sulle täs mun kohdalla? Aika hyvä sekin. Kuka on tällä hetkellä parhaiten vetänyt tän videon aikana? No me ollaan yritetty kuvaa spessua varmaan 3 kertaa. Mutta aina on mennyt yli 15 minuuttia. Se on se raja, kun mä oon tehnyt niitä ihme juttuja. Joo. Tässä koetat kai Supercrow. Nikke menee siellä. Joo. Se on joku... Sieltä tuli joku tommonen auto. Mutta tuskin se teitä kiinnostaa, hyvät katsojat. Muuten laitetaan meidän pyörät, niin näytetään minkä näköiset pyörät meillä on, jos ei joku katsoisi. Meillä on samanlaiset pyörät, mutta tuolla on vaan tommonen sininen tuolla Nikellä. Ja mulla on harmaa ja mulla on Spider tuolla Sprint. Niin, molemmat Soliferin. Molemmat ollaan otettu tuolta Elikkä niinku kova juoksu sprint. Joo, mut kuitenkin tässä on Nikelle nyt kamera ja minä lähden Pohjois-Karjalaan. Okay. Lopetetaan video, sä lähdet Pohjois-Karjalaan. Mut muuten mennään vielä puistolla. Ei vielä. Mä haluan, että kuvataan tässä tää koko video. Joo, tää 2 osasta on niinku ensimmäinen osa ja toinen osa puistosta. Joo. No niin, Ismo. Ismo. No ei hiile siis kauheesti tommonen.